tasa viikko sitten siinä suunnilleen, missä te istutte nyt, niin istui vihreiden Osmo Soininvaara ja hän sanoi, että kokoomus ja SDP torpedoivat toistensa hankkeita koko ajan. Ja tänään Raimo Sailas löi vähän löylyä myös. Hän sanoi, että alkaa näyttää siltä, ettei koko nelivuotisella kaudella saa hallitus mitään aikaan. Okay, miten no niin, kommentoitte näitä? Joo, tämä on varmasti Jutta totta. Ei ole saatu mitään aikaa. Ainoastaan 5,5 miljardia euroa budjettitasapainotusta. Jos tämä on jonkun mielestä niin kuin mitätön, niin kertokaa, montako miljardia lisää pitäisi sitten leikata. 6% yhteisöveroa alas. Kotitalousvähennyksen hyvällä tasolla pitäminen. Nuorisotakuu. Me ollaan pistetty vauhtia kuntauudistukseen, joka olisi pitänyt tehdä jo kauan sitten. Mutta nyt pitää varmaan niin kuin suhteuttaa vähän näitä asioita. Eli vaikeat asiat on vaikeaa päättää. Mutta jos joku sanoo, että tämä hallitus ei ole saanut päätöksiä aikaiseksi. Niin näin sanoo Raimo Sailas. Eli 5,5 miljardia sopeutusta. 6% yhteisövero alas. Osinkovero-uudistus kasvua tukemaan. Uudet epäsymmetriset rahastot yrityksiä tukemaan. Kotitalousvähennys pienipalkkaisten palkkaan. Entä tämä väite, että te torpedoitte toistenne hankkeita koko ajan? Kysytään Paavo Arhimäki, minkälaista on nyt. Torpedoidaanko me sanoa sitä?